Terve! Nyt Satu Salonen tässä ottaa lyhyen esittelyn Perhekkuja kakkosen etupihallaan. Tämähän rajoittuu tämmöiseen tonttiin, missä on muutama talo. Mä en tiedä varmaan, jos on tämä tontti myyty. Ja sen takana on sitten iso puistoalue. Täällä vieressä Perhekkujan päässä tämmöinen rivitaloyhtiö. Tuolla takana ja sitten Tuusulan väylä. Se ei näy tähän, mutta kuuluu jonkun verran. Tässä on tämmönen vanhempi pienkerrostalo, joka on myöskin jo luultavasti jossain vaiheessa puretaan, niin siihen tulee uutta. Tässä on tää Perhekkujan talo ulkoapäin. Ja siinä se sitten rajoittuu tämän Kansantie 44 rakennuksen tontti. Ja siellä tuolla takana on sitten naapuri. Ja tuon Perhekkujan kohdalla se on sen naapurin puutarha.